Tänään Jokereiden joulukalenterin vieraksi on saatu 72-73 mestaruuskauden maalivahti Jorma Valtonen. Tervetuloa ja kysytään nyt alkuun tietysti, että mitä kuuluu näinä päivinä? Kiitos, kiitos. Ihan hyvä kuuluu, että terveenä on pysytty ja hommia tehdään edelleen. Jos mennään 72-73 kauteen takaisin, se oli teikäläisille ensimmäinen Jokereissa. Millainen joukkue se oli pelata maalivahtina sen takana siellä? No, hyvä joukkue se oli, että puolet taisi olla vissiin maajoukkuepelaajia ja kaiken kaikkiaan semmoinen aika niin kuin miellyttävä kausi sinänsä, että mä opisin oikeastaan niin kuin alkuverittelyn aikana jo näkemään, että kummoinen peli tulee, tuleeko vaikea vai ei, että näki niin kuin joukkueen asennoitumisesta ja oikeastaan kerran menin kauden aikana. Ajattelin pieleen, että oltiin kerran KV:tä vastaan Tampereen pelaamassa. Se oli niin löysä alkuperäisesti, että nyt tulee lämmin. Mutta se kääntyi sitten päinvastoin. Kyllä meillä oli todellakin niin kuin kiva yhtenäinen, hyvä henkinen joukkue silloin. Että peli ei ollut aina taktisesti siihen aikaan ehkä niin kypsää kuin tänä päivänä. Että kyllä niitä töitä silloinkin oli, mutta hyvä joukkue meillä oli todellakin. Mähän pääasiassa kävin silloin ensimmäisenä vuonnakin niin Forssasta ajoin, kun mä olin Forssassa koholla hommissa, niin sieltä ajoin sitten päivittäin aina Helsinkiin ja takaisin. Että. Niin se oli aika kovaa työtä siihen nähden justiinsa, että se oli tavallaan tämmöinen puoliammattilaisuus jääkiekkoon liittyen. Joo, sanotaan niin kuin pelipäivinä lähdettiin puolelta päiviltä hommista ja huilattiin vähän kotoa ja sitten ajettiin Helsinkiin, pelattiin ja mentiin takaisin ja treenipäivinä sitten niin vähän myöhemmin, että kyllä siinä ratissa ei olla, että Mini Cooper liikkuu aika usein tuossa Helsinki-Forssa välillä. Tuntuuko se väsymys kuinka paljon sitten siinä kauden aikana? No ei se oikeastaan tuntunut, että mulla oli aika hyvät rutiinit semmoiset, että niin kuin ihan koko pelikaudenkin aikana tai peliurankin aikana, niin mulle riitti yleensä päivän semmoiset vartin niin kuin nokoset ja rentoutuminen, niin mulla oli semmoinen käytäntö, niin en mä tuntenut semmoista väsymystä siinä sitten niin paljon. Millaista se yhteistyö oli silloin? Esimerkiksi just puolustajien ja maalivahdin välillä otteluissa? No ei se ollut ehkä semmoista, että niistä asioista juteltukaan siihen aikaan niin paljon, että kyllä se sitten tapahtui tavallaan peliaikana, että mähän olin semmoinen, että mä ohjailin pakkeja aika paljon siellä. Ehkä joku saattaa kertoa myöhemmin tai on kertonutkin jo. Että siitä se tavallaan se yhteistyö meille tuli silloin, että. Niin, tässä on muutaman puolustajan kanssa saanut jutella sen jälkeen ja sieltä on kyllä kerrottu, että Valtsulta tuli aika tiukkoja ohjeita, niin sä olit vissiin aika suorasanainen siihen aikaan. Joo, ei. Siellä voi neuvotella peliaikana, että tapahtuu ja silloin tietysti, kun siinä on semmoinen yhteistyö, niin homma pelaa parhaiten niin kuin joukkuunkin kannalta. Että eihän se puolustaminen sinänsä ole mitään muuta kuin vastustajan mahdollisuuksien niin kuin minimoimista ja sieltä perältä näkee aika hyvin, mitä kentällä tapahtuu. Se oli Jokereille historian ensimmäinen Suomen mestaruus. Minkälainen muisto se teikäläiselle siitä jäi? No kyllä se hieno on ja kyllä sitä tuollakin vielä, vaikka niitä viireisiä jälkeenpäin tullut, niin ihan ylpeydellä ja tunteella katsoo, että se oli kuitenkin kuin ensimmäinen. Että tosi hienoa, että sain olla niin kuin siinäkin mukana silloin. Että. Sä oot työskennellyt KHL:ssä Lokomotiivin maalivahtivalmentajana useampana vuotena, niin millaista on ollut viime kaudella ja tällä kaudella seurata Jokereiden otteita nyt sitten KHL:ssä? No joo, ihan mielenkiintoista aika neutraalisti kuitenkin, että totta kai toivoo, että suomalaiset pärjää ja tietysti Karlssonin otteita on seurannut enempi, että kun hän tuli NHL:stä KHL Omskiin 3 vuotta sitten, niin ei päässyt sielläkään oikeastaan pelaamaan. Omskilla oli semmoinen pieni käymistila silloin, että niillä oli varmaan 5 eri maalivahtia ja kukaan ei ollut riittävän hyvä. Mutta kyllä ilokseni täytyy sanoa ja olen huomannut, että nyt on ihan niin kuin eri mies kuin silloin, että kyllä sillä merkitystä on, että miten sitäkin osastoa hoidetaan kuitenkin. Että. Ja teikäläinen varmaan nähdään tälläkin kaudella vielä Hartwall Arena -lehtereiltä katsomassa pelejä.
Joo, kyllä mä käyn sen verran. Tosin nyt teen tällä hetkellä Italiassa töitä tänä kautena, mutta kun mielenkiintoinen ottelu tulee, niin varmasti tulen katsomaan. Kiitos paljon. Kiitos.